Muistelen vielä kauempana opiskeluaikoja. Ajoin nimittäin taksia usein Helsingin yössä saadakseni rahaa opiskeluun. Se oli ihan mielenkiintoinen homma. Koskaan ei tiennyt, kuka tulee kyytiin. Kerran eräs ihminen tuli kyytiin ja sanoi, että mitäs tykkäisit, jos ampuisin sinut. Sanoin, että tietysti asiakas on aina oikeassa, mutta koska tässä vähän omakin etu on kyseessä, niin voisiko asiaa kenties harkita? Hän sanoi, että no se oli vitsi, enä minä sinua ammu. Mutta aika vaarallinen hommahan tämä on. Oletko ajatellut, että sinulla pitäisi olla ase? Onko sinulla? Sanoin, että on mulla ase. Hän kysyi, millainen ase sulla on? Mä olen aseiden keräilijä. Ojensin hänelle pienen Uuden testamentin povitaskustani ja sanoi, että tässä on mun ase. Se on niin kuin kaksiteräinen miekka. Hänen suunsa loksahti auki ja hän sanoi, että Raamattu. Mä sanoin, että ei se ole Uusi testamentti, mutta se pärjää hyvin näissä taksioloissa. No sitten hän sanoi, että miksi ihmeessä nuori mies kannat tuota kirjaa mukanasi. Sanoin, että se on kirja, joka näytti mulle tien kotiin.